Moikka taas. Kyykkaamassa olen ja sitten kun astuin tuohon johonkin itoon lammikkoon ja sekasen kylmäkin. Silleen, mutta suomalaista sisua minulla on ja täällä olen. Laahtu on sitä, mitä on. Tässä on vielä huonompaa ehkä, mutta dyykkauspaikka. Löydettiin muovikuusi, niin on tulossa tänne päin se paikka, niin menen dyykkaamaan mopoauto. Mulla on mopoauto, on hieno. Voi perkele, kun on kylmää. Ja mitäs tässä on ollut? Olisi kiva, että olisi joku päivän löytö niinku maasta. Niinku Riketsillan tapana, mutta eipä taida löytyä. Ja ihan kohta saavun viralliselle melko hyvälle dyykkauspaikalle. Joo. ES 360 laatu olisi paljon parempaa kuin tää 240. Mutta sitä ei saa nyt. Paitsi jos ei lahjoituksia tuu ja kännykkä olisi ihan nokialainen hyvä känny, mutta semmosia vähän harvemmassa on ja silleen. Joo. Mutta ihan pian tässä saavun dyykkauspaikalle. Tuossa se näkyykin ja mennään tästä suojatien yli ja ai jees, ihan jees. Mennään tässä. Perkele, kun on liukasta.